maailman pimein. Ihmiset seisovat oman itsensä varjossa ja valitavat maailman pimeyden. Siis tunne itsesi, muuta varjosi vaaksi, niin löydät sä teen, joka tietäsi ohjaa. Siis tunne itsesi, muuta varjosi valoksi, löydät sä teen, joka tietäsi on. On sydän ihmisen ovi taivaisen kirkkauden, sen kautta vain valomaan. On sydän ihmisen ovi taivaisen kirkkauden, sen kautta vain valo maailman Niin kuin te moni huomasi, niin mun lyhyen alustuksen aiheena on itsenäisellä tiellä kohti kuilua ja kynnystä. Suomalaiset sanat kuilu ja kynnys ovat erittäin voimakkaita ja hienoja sanoja. Niissä on valtavat äänteet mukana. Kuilu on jo äänteellisesti jotain ihan muuta kuin kolo tai kuoppa tai aukko. Kuilu. Sieltä jo kuulee, että siellä mennään todella syvälle. Ja se sana ei lopu. Se ei lopu konsonanttiin, jossa olisi pohja, vaan se jatkuu sillä uulla eteenpäin niin, että sä et välttämättä tiedä, onko siellä pohja. Vai eikö siellä ole pohja? Kuilu. Ja kynnys on vielä voimakkaampi sana. Kynnys. Sinnepä ei jäätykään, vaan se ännä ihanasti, niin ihanasti irrottaa kuitenkin. Ja siellä on vapaus päästä yli kynnyksen sillä mahtavalla Suomen kaksoisännällä. Ja se jää uuhun kiinni. Se loppuu eteenpäin sihisevään ässään, joka voi olla hyvin monenlaista. Ja itsenäisellä tiellä tämä kaikki, mitä mä tuun nyt puhumaan, se on jollain tavalla liittyneenä mun varsin pitkään tieheni henkisellä tiellä tässä elämässäni. Mä aloitin sen hyvin nuorena, 14-vuotiaana. Ja olen kulkenut sitä suurin piirtein sillä tavalla, mitä tässä asiassa tulee nyt vähän objektiivisemmin esille. Yritin nostaa nämä asiat sellaiseen muotoon, että niillä voisi olla merkitystä muillekin ihmisille. Yhä enemmän ja enemmän, erityisesti Suomessa, jossa nyt ollaan, ihmiset kokevat tyhjyyttä ja yksinäisyyttä. Tyhjyyttä ja yksinäisyyttä, jota koetaan tietysti paljon muuallakin, mutta otetaan nyt suomalainen näkökulma tähän asiaan. Se saattaa
saattaa helpottaa, koska se on niin lähellä. Ja tätä valtavaa lahjaa, tyhjyys ja yksinäisyys, sitä vastaan ihminen on kehittänyt monenlaisia välttämis- ja pakomekanismeja ja tapoja. Jokaisella meistä on niitä paljon. Eli jos meillä olisi aikaa, jokainen pystyisi teistä sanomaan jonkun tyhjyyden tai yksinäisyyden välttämismekanismin tai keinon. Eli sitä ei tarvitse liikaa nyt hokea tässä esimerkkejä edes. Tunnistamaton tyhjyys ja yksinäisyys. Se totta vie voi johtaa, mitä sanaa mä käyttäisin, harhapolulle. Mutta tyhjyyden hyväksyminen ja tyhjyydessä kestäminen, siinä seisominen ja kestäminen, se juuri saattaa olla suuri mahdollinen tie itsenäiselle ja vapaalle hengen tielle. Totta kai koko elämä on tietä, mutta jotenkin musta tuntuu, että tien arvon voi tuntea vain, kun tietää kävelemänsä jotain tietä. On se pikkutie, isotie, polku tai ojan pohja. Taikka sitten kävelee rämeikössä ja muodostaa siitä tiensä. Se on jokaisella ihmisellä itsenäinen tie enemmän tai vähemmän loppujen lopuksi nykyaikana. On ollut paljon yhtenäisiä kollektiivisia teitä ennen, ihan viime aikoihin saakka, mutta niiden arvo on väistämättä jäämässä taakse. Myönteinen tyhjyys ja yksinäisyys. Siis myönteinen tyhjyys ja yksinäisyys on aina merkki kuilun läheisyydestä ja sen takana häämöttävästä kynnyksestä, joka tulee johtamaan todelliseen henkiseen maailmaan. Mä koitan olla tässä alustuksessa käyttämättä mitään terminologiaa ja käsitteitä, myöskään sellaisia, jotka ovat meille yhteisiä. Antroposofeille, rosenkreutzilaisille, ruusuristiläisille, teosofeille, ehkä jopa vapaamurreillekin, koska ne sanat saattavat olla samoja, mutta niissä ei välttämättä olekaan ihan sama merkitys. Siksi mä karsin nyt pois niin sanotut henkiset käsitteet ja koitan pysyä sillä tasolla, missä meillä kaikilla on jotain yhteistä ja siihen antaa uskomattoman mahdollisuuden meidän rikas suomen kieli. Koska suomen kielessä se totuus ja henkinen selkeys on jo olemassa kielessä itsessä. Toisin kuin monessa muussa kielessä. Tyhjyyttä ja yksinäisyyttä on syntynyt yhä enemmän ja enemmän täyttämään monenlaisia, ennen kaikkea riippuvuutta ja tietoisuuden turruttamista vähitellen aiheuttavia asioita. Riippuvuudet syntyvät hyvin usein ennen kaikkea tunteen alueelle. Ei niinkään ajatuksen alueelle eikä tahdon alueelle aluksi, mutta ne elävät voimakkaana tunne-elämän alueella ja vastauksena tyhjyyden ja yksinäisyyden kokemiselle. Riippuvuuksia on paljon, aineriippuvuuksia, nautintoriippuvuuksia. On olemassa myöskin henkisten liikkeiden piirissä paljon tietynlaista niin sanottua okkulttia tai esoteerista riippuvuutta. Varmasti se ei ole yhtä vahingollista kuin jotkut muut riippuvuudet, mutta se saattaa olla riippuvuutta. Riippuvuutta opettajistamme. Riippuvuutta mielikuvastamme, mitä opettajamme on sanonut, vaikkei välttämättä koskaan niin sanonutkaan. Legendoista, traditioista, riippuvuutta jatkuvasta lukemisesta, yhä uusien ja uusien
anteeksi Seppo, kirjojen ostamisesta. Sekin on mahdollista, että silläkin valtavalla sisällöllä ja hyvällä sisällöllä täytetään positiivista ja armeliasta tyhjyyttä ja yksinäisyyttä. Myöskin eräs valtava turutuskeino on fundamentalismi kaikissa muodoissaan. Ja fundamentalismi estää tyhjyyden ja yksinäisyyden positiivista kokemusta ennen kaikkea, niin kuin arvaatte, juuri ajattelun alueelle. Ja nyt mä tarkoitan fundamentalismilla tieteellistä fundamentalismia, yhteiskunnallis-poliittista fundamentalismia sekä henkisten liikkeiden piirissä vallitsevaa ihan oikeasti fundamentalismia, sitä sanaa voi hyvin käyttää. Se elää ennen kaikkea meidän ajatusten alueella, jolla on helppo torjua kaikki uusi, vieras ja ahdistusta herättävä, positiivista ahdistusta herättävä asia. Kaikkia riippuvuuksia vastaan erittäin hyvä lääke minun mielestäni on myötätunto. Myötätunto kaikkea sitä kohtaan, mitä itsemme ulkopuolella elää ja jonkun verran myöskin itseämme kohtaan. Myötätunto. Se vähentää huomattavasti minkä tahansa riippuvuuden vahvistumista. Mikä vähentää fundamentalismin voimaa meissä? Ennen kaikkea itsenäinen, lämmin, oma ajattelu, jota joskus myöskin sydämen ajatteluksi kutsutaan. Kutsutaan sillä nimellä usein kylläkään tietämättä, mitä se oikeastaan tarkoittaa. Se on helppo sana sanoa. Mietitään sitä ehkä myöhemmin. Valtavia vartioita kuilun reunalla, ei vielä ehkä ihan kynnyksellä, mutta kuilun reunalla ovat meille monelle, en väitä, että kaikille, mutta meille monelle tuttuja ovat voimat, joista käytän nimeä, suomalaisia nimiä, pelko ja häpeä. Mä olen kokenut niitä molempia valtavasti koko lapsuuteni ja nuoruuteni ajan, mutta on kasvatettu ja mä olen kasvattanut itseäni pelolla ja häpeällä. Mä olin hyvin pitkälle aikuisikäni saakka erittäin vakava änkyttäjä. Mä olen sitä vieläkin silloin, kun mä haluan olla. Mutta silloin, kun mä en halua sitä olla, mä en enää änkytä. Ja se kaikki perustui siihen, että mistään muusta mä en saanut siihen apua kuin siitä. Ja tämä koskee nyt kaikkia teitä, ei vaan siis minua. Mistään muusta mä en saanut apua sen pelon ja häpeäni voittamiseen kuin alkamalla vapaaehtoisesti pelkäämään, alkamalla vapaaehtoisesti häpeämään. Eli mä altistin itseni pelolle ja häpeälle uudelleen ja uudelleen sopivassa mitassa. Silloin kun sitä tekee liikaa, siinä sortuu ja häviää ihan varmasti. Mutta pikkuhiljaa sen tehdessä niistä voimista alkoi tulemaan mulle suuria ystäviä, joita tälläkin hetkellä niitä ystäviä mä käytän tässä puhuessa. Pelkoa ja häpeä. Ja nyt, kun mä puhun positiivisesta pelosta ja häpeästä, jotka ovat kuilumme, henkilökohtaisen kuilumme reunalla, kenties myöskin siellä vähän sisällä, ennen kynnystä, mä puhun positiivisesta pelosta, joka on sellainen, joka herää minussa, kun alan kulkea itsestäni ulospäin ja kohtaan teitä ja eräällä tavalla myöskin sellaista itseäni, mitä vielä en tunne. Se herättää kauhua, se herättää pelkoa. Se on positiivista pelkoa ja se hidastaa matkaani sopivassa määrin.
sitten on olevassa valtavasti pelkoja, jotka ovat täysin ikään kuin mitättömiä ja turhia, joita ei tarvitse pelätä. Ja ihmisen itsetuntemus perustuu pitkälle siihen, että hän tutkii, mitä ne ovat minulle. On olemassa myöskin valtavasti positiivista häpeää, joka on oikeutettua häpeää. Kun huomaan tehneeni väärin, on ihan oikein tuntea häpeää. Se on ihan asia. Mutta on olemassa hävettäviä asioita, mitä ei ole syytä tuntea. Ja ne on myöskin syytä tutustua itsessään niihin. Puhun tästä näin paljon, koska jokainen hengentiellä, hyvällä hengentiellä kulkeva ihminen joutuu kohtaamaan suhteessa itseensä ja maailmaan pelkoja ja häpeä. Ajatteleminen, tunteminen ja tahtominen ovat sieluni voimia. Ne ovat myös valtavia voimia, joita voi käyttää mihin suuntaan tahansa. Ne ovat minun sieluni voimia. Abstrakti ajattelu, se tavoittaa pelkästään kuolleen. Elävä ajattelu voi päästä tavoittamaan ihan pelkän jo ajattelun avulla elävän, sielullisen ja henkisen. Elävää ajattelua ihminen kuljettaa itse sillä sisäisellä voimalla, joka kullakin ihmisellä omanlaisensa on, suurin piirtein sinne, mihin haluaa. Se on täysin mahdollista. Sitä ei vaan monissa henkisissä piireissä ole totuttu tekemään niin paljon. Ja se ajattelu on aina elävää, se on liikkuvaa. Muuten sitä ei voi liikuttaa. Se saattaa aiheuttaa myös liikutusta. Ja nyt en tarkoita, että pitäisi ajatella vain valtavia totutuksi koettuja, opittuja viisauksia ja ajatuksia. Ihmisen oma sisin tuottaa ja siellä on koko ajan olemassa mahdollisuus luoda itse oikeasti, ainakin tähän maailmaan, uusia ajatuksia. Ei ne varmasti kovin uusia ole välttämättä jossain muualla, mutta ne voivat olla minulle täysin uusia ajatuksia. Ja ihminen oppii vähitellen luottamaan siihen, että hän voi ajatella myös niin sanotusti omia ajatuksia. Se on iso prosessi, jos on kulkenut kymmeniä vuosia lukien ja opiskellen toisten valtavia ja hyvää vieviä ajatuksia. Mutta itsenäisellä hengentiellä on pakko hypätä veteen ja edes kokeilla luoda omia vastaavanlaisia ajatuksia. Ei se tee ylimieliseksi, kyllä se tekee enemmänkin nöyräksi. Kuilun ja kynnyksen äärellä, joka johtaa henkiseen maailmaan, on välttämätöntä, anteeksi näin vahva sana, on välttämätöntä oppia tekemään itse, siis jos kulkee itsenäistä tietä, on välttämätöntä oppia tekemään itse itsenäisiä kysymyksiä. Kysymyksiä, joita edes yrittää suunnata henkisille olennoille, henkistä maailmaa kohden. Niihin kysymyksiin vastataan aina. Mutta täytyy myöskin olla valmis hyväksymään se tosiasia, että joskus ne kysymykset eivät jaksa suurenkaan meditatiivisen kysymyksen voimasta ulottua hyvien henkisten olentojen piiriin. Kynnyksen maailma on myöskin maailma, jota nyt mä joudun käyttämään yhtä käsitettä ja mä toivon, että teillä muillakin on se käsite olemassa. Kynnyksen maailma ja kuilun läheisyyden maailmassa on myöskin alue, mitä voidaan kutsua nimellä valheiden vyö.
valheiden verkko, se on ihan hyvä sana myöskin, joka tuottaa jatkuvasti, ei vain puhtaita valheita, vaan ennen kaikkea puolitotuuksia, jotka on paljon vaikeampi erottaa lähestyessä sitä maailmaa, koska sieltä tulee myöskin vastauksia niihin meillä sisäisiin kysymyksiin. Ja nämä vastaukset, puolitotuusvastaukset, ne käyttävät ennen kaikkea hyväksemme meissä olevaa sympatiaa ja antipatiaa. Sitä, tykkäänkö mä jostain asiasta, jota mä tutkin, vai enkö mä tykkää siitä. Sitähän meillä esiintyy kaiken. Esimerkkinä, joku ei tykkää yhtään Amerikasta, ymmärrettävää kyllä. Ihan kauhea antipatia luonnostaa Amerikkaa kohtaan. Ja se aiheuttaa helposti jopa henkisen tien kulkijalla sen, että alkaa tykkäämään tai tykkää niin kuin sympatialla Venäjästä. Ja kokee sen jonkunlaisena vastapainona Amerikalle. Ja unohtaa kokonaan sen, mitä voisi olla mahdollisesti sen välissä. Tämä on hyvä maailmanpoliittinen huomio, mitä esiintyy paljon henkisissä liikkeissä. Tai ainakin jossakin henkisissä liikkeissä. Kysymysten esittämisen tarpeellisuus ja luottamus siihen, että ennen pitkään saadaan vastauksia. Se on valtava hedelmällinen meditaation muoto esittää kysymyksiä. Sydämen ajattelun oppiminen on välttämätön suunta. Ja sydämen ajattelulla mä tarkoitan sitä, että opitaan ajattelemaan päällä ja sydämen voimilla yhtä aikaa. Silloin molemmat, sydän auttaa päätä ja pää totta vie, kirkas pää voi auttaa sydäntä. Silloin ei tarvitse puhua enää, että sydämen ajattelu on tunteellista tai aivoajattelu on älyllistä. Ei, ne ovat suurin piirtein silloin samankaltaisia. Ne muuttuvat yhdeksi. Ja sydämen ajattelun tiellä syntyy pikkuhiljaa vaisto totuudesta. Totuudesta, joka on sen kaltainen, että se mistä mä tykkään tai en tykkää jää todellakin toisarvoiseksi. Mutta se aiheuttaa usein kipua. Jonkun valtavan maailman tapahtuman edessä. Se voi olla joskus niin musertava asia, sanotaan nyt vaikka World Trade Centerin tornien hajoaminen. Se voi olla niin musertava asia ihmiselle, että hän haluaa katsoa poispäin siitä, kuka sen mahdollisesti aiheutti. Miksi tuhannet ja tuhannet arkkitehdit ovat kertoneet, miten se ei voinut aiheutua vain lentokoneista. Asiantuntijat. Se voi olla joskus niin musertava tieto, että siitä kääntyy pois siksi, kun siitä ei tykkää. Siitä mahdollisuudesta. Tai mikä tahansa, vaikka valittaisi sitten Venäjän puolta toinen asia. Lähelle kynnystä vievä tie. Mä en puhu nyt kynnyksen ylittämisestä. Se olisi mulle liian vaativa teema. Mä puhun vaan siitä asti, mihin voin itse liittää itseni. Kaikesta siitä muusta voi lukea kirjoista. Hienoja teitä siihen, että kestää seistä kuilun ääressä ja kestää lähestyä kynnystä, on esimerkiksi aistihavaintojen tie. Nyt mä en puhu tavallisesta, esimerkiksi luonnonhavainnoinnista, se voi myöskin olla tie. Aistihavaintojen tie, jossa sä voit myöskin valita näköaistin, kuuloaistin ja antaa sen kohteen, vaikka se olisi toinen ihminen, puhua itsellesi. Juuri siitä kohteesta käsin, eikä minusta käsin, joka katson tai kuuntelen kohdetta. Mutta vaatii paljon uskallusta ja rohkeutta ihan oikeasti katsoa esimerkiksi toista ihmistä silmiin. Mulle se on aina, melkein aina, jos sen
jos en ihan tutusta ihmisestä ei puhuta, niin mulle silmiin katsominen on melkein aina pienen pieni kuilukokemus. Kuilukokemus sillä tavalla, että mä saatan kadottaa itseni sinne toisen ihmisen silmien kuiluun. Enkä aina pääse sieltä heti pois silloin, kun haluan niin helposti, tai se jättää jälkensä. Tai sitten se, mitä sieltä tulee vastaan, alitajuisestikin, saattaa olla pelottavaa tai jopa jonkun ihmisen katseen edessä hävettävää. Hyvällä tavalla hävettävää. Myös katsominen voi olla kuilulla kynnyskokemus. Mutta jos muistaa, joskus kun lähtee tahdollaan, hyvällä tahdolla katsomaan, muistaa vielä kohottaa siihen mukaan rakkauden, niin se tulee helpommaksi. Se voi silti aiheuttaa hyvää pelkoa ja häpeää, mutta siinä kestää olla parempi. Jotkut suomalaisista näkevät niin paljon ja kuulevat niin paljon. Kyllä muutkin kansat, mutta se on usein meidän erikoisominaisuus. Ja onneksi on tullut taas Suomen kulttuuriin uusi käsite, jota mä toivon, että ei pilata ja inflatoida, erikoisherkät ihmiset. Hienoja käsitteitä tuli Suomen kulttuuriin 90-luvun aikana, läheisriippuvuus, joka kertoi todella todellisesta asiasta. Se inflatoitiin ja rappeudettiin tosi nopeasti muutamassa vuodessa. Löytyi läheisriippuvuutta joka puolelta. Se meni ihan mahdottomaksi, kun annetaan. Sitten tuli persoonallisuushäiriökäsite. Sitten löytyi kaikista ekspuolisoista persoonallisuushäiriö helposti. Ja nyt tämä hieno käsite, erityisherkät. Toivokaamme, että sitä ei pilata. Etsimällä kaikkialta erikoisherkkyyttä. Erikoisherkkä on se, joka on erikoisherkkä. Suhteessa johonkin. Kuilusta nousevat myöskin kiusaukset ja koettelemukset, ja niitä meidän elämässämme on kaikilla. Kaikilla on niitä muutenkin, vaikkei kulkiskaan tietoisesti henkistä tietä. Mutta tällä tiellä, jota mä nyt kuvaan, niiden koettelemusten määrä ja kiusausten määrä lisääntyy koko ajan, mitä lähemmäksi kynnystä kuljetaan. Mä uskallan näin vahvasti sanoa, koska mä olen keskustellut tästä asiasta vuosikymmenten varrella monien ystävieni kanssa, jotka ovat kulkeneet suurin piirtein saman polun. Ja mikä valtava siunaus on se, että ystävien kanssa voi jakaa mitä intiimimmät kiusauksensa ja koettelemuksensa. Mä toivon, että siihen olisi kaikilla mahdollisuus. Toivon, rakkauden ja uskon voimien ylläpitäminen tässä maailmassa, missä kaikki oikea, hyvä ja kaunis on kääntynyt vastakuvakseen, on välttämätöntä. Ja oikean, hyvä ja kauniin vastakuvat yleensä löytyvät meistä itsestämme, kun mennään tarpeeksi syvälle. Kaikki se, mikä vielä muutama vuosikymmen sitten oli itsestään selvästi kaunista, se mitä kutsuttiin kauniiksi, se ei sitä enää ole, vaikka sitä kutsutaan kauniiksi, taikka oikeaksi, taikka todeksi, tai hyväksi. Siis ajattelun voiman täyttäminen elävillä ajatuksilla, ja tahdon voiman vahvistaminen ja puhdistaminen niin, että halutessamme voimme ainakin jossakin mitassa päättää, mitä tahdomme ja mitä emme tahdo. Se on valtava voima. Se on sinänsä neutraali voima, mutta sitä voi käyttää mihin sitten haluaa. Ikävä kyllä. On myöskin tahdon koulutettuja ihmisiä, jotka käyttävät sitä tietoisesti pahuuteen. Niin valtava se on, että hyvää tahtoa voi käyttää valtavalla hyvällä.
ja tunteen voiman vahvistaminen. Valtavan suuri kokemus mulla on ollut se, että kun miten vahvaksi tunne-elämä voi muodostua, kun joskus päättää niin, että en ilmaise tunnetta, mutta koen sen niin voimakkaasti kuin mahdollista. Ei tarvitse edes luoda, meillä on jatkuvasti siihen mahdollisuutta, ennen kaikkea ihmisten kanssa. Jatkuva mahdollisuus on kokeilla ääritunteiden kanssa, että välttämättä ei aina naura, kun naurattaa, ei aina itke, kun itkettää. Se ei todellakaan tee ihmistä vähemmän herkäksi, taikka vähemmän liikuttuneeksi, taikka vähemmän hauskaksi, päinvastoin. Se tunnemaailma kypsyy ja kasvaa, mutta en suosittele tekemään sitä koko ajan. Siitä tulee, se kääntyy myöskin vastakuvaksi, valtavaksi, egoistiseksi ja narsistiseksi itsensä tarkkailuksi. Mutta silloin kun haluaa, sopivissa hetkissä ja mielellään ei niin, että toiset huomaa sen. Silloin käyttää väistämättä toisia ihmisiä harjoittelun vastustajina ilman, että he ovat itse suostuneet siihen. Se on henkisen tien kulkijalle minulle ollut hyvin tärkeää, ennen kaikkea häpeä ja pelon voittamisen harjoitusten kanssa, että opin pikkuhiljaa olemaan käyttämättä toisia ihmisiä harjoitusvastustajina ilman, että he ovat suostuneet tulemaan kehään kanssa. Nykypäivänä itsenäinen yhteys henkeen löytyy todennäköisesti varmimmin erehdysten, koettelemusten kautta meidän omista sisimmistämme. Meidän henkiset liikkeemme ovat joutuneet käymään niin valtavia vaiheita läpi, ja niistä ehkä kuulemme huomisessa esitelmässä, Yrjön esitelmässä lisää. Meidän kaikkien henkiset liikkeemme, jossa meidän juuremme ovat joutuneet käymään niin paljon kuilukokemuksia ja kynnyksen läheisyyttä lävitse, että liikkeinä en antaisi omalle sisimmälle liikaa tilaa hengen löytämisen suhteen liikkeiden taholta. Niin kiitollinen kuin olenkin sille kodille, jossa olen saanut kasvaa. En instituutioille, en edes omalle kulttuurille, kodille ja muuta. Joka ei tarkoita, että minun sisimpäni olisi sen parempi, mutta se on sentään minun sisimpäni. Ja sillä on henkilökohtainen ja itsenäinen suhde siihen henkisen maailman alueeseen, johon minä olen kulkemassa ja tutustumassa. Minä toivon, että oppisin elämään yhä enemmän pelon pimeydessä ja kestämään häpeän tulta ja seisomaan ja kävelemään ihan oikeasti ilman varmuutta siitä, että maa kantaa, ilman varmuutta siitä. Voi olla, että eräänä päivänä maa ei kanna. Ja toivon myöskin, että jaksaisin rakastaa odottamatta vastarakkautta. Jos suotte, niin laulan vielä tuon äskeisen laulun. Se on ystäväni Jukka Kuokkamäen laulusarjasta täysin tuntemattomia esoteerisiä kappaleita, joita yleensä vaan minä laulan, että nyt on mahdollista kuulla myöskin niitä. Hän ei itse näitä julkisesti esitä. Ihmiset seisovat oman itsensä varjossa ja valittavat
isän varjossa ja valittavat maailman pimeyttä. Siis tunne itsesi, muuta varjosi valoksi, niin löydät sä teen, joka tietäsi ohjaa. Muuta varjosi valoksi, niin löydät sä teen, joka tietäsi ohja. On sydän ihmisen ovi taivaisen. Taivaisen kirkkauden, sen kautta vain.